No niin, Matti, otappa tosta koppi. Kiitti. Mitenkäs sulla on mennyt täällä Extra Factorissa? No, ihan hyvin. Ihan hyvin mennyt, ei mitään kummempaa. Ihan hauskaa ollut. Mitenkäs Matti, oot sä ite musamiehiä? No siis joo, oon mä musamiehiä, totta kai. Oot sä käynyt jopa niinku jollain laulutunneilla? No en oo laulutunneillakään. No sen kyllä huomaa, mutta mitäs tällä tarkoittaa? Millaista sulla on niinku ollut täällä kuvauksissa? No, niin kuin sanoin, että on ollut hauskaa, mutta on ollut kyllä, sika rankkaa kanssa. Koko ajan joutuu tekemään tässä paljon kaikkea. No joo, tosi rankalta näyttää tosin tekeminen. Lähit sä tähän hommaan niin kuin ihan vain julkisuuden takia? No, en todellakaan. No maksetaanko sulle tästä hyvin palkkaa? Hei, se ei kuulu sulle. Mitenkäs kun sä oot ennen tehnyt vaan noita niin blogeshommia, niin miltä tuntuu olla täällä niin oikeassa töissä? Siis ne blogeshommat on mun oikeita töitä. Siis jättekö te oikeasti pelkästään ne sketsijutuja? Joo. No onko sulla mitään koulutusta tähän hommaan? Itse asiassa ei oo. No mites noin blogeshommat sitten, että kun sä oot nyt täällä ja jätkät on siellä, niin menisit sä jättää ne sitten kahdestaan? No ei todellakaan. Se on kuitenkin niinku se homma, että mitä me halutaan viedä niinku eteenpäin. Mutta eikö toi aika törkeä, että sä niinku jätät ne ja tuut itse tänne? Siis mä just sanoin sulle, että en mä aio jättää niitä. Siis teit sen haastiksen vaan siksi, että sä et keksinyt mitään muuta täyttä ohjelmaa? No periaatteessa joo. No joko tää haastis on tarpeeksi pitkä? No, eiköhän tää oo. Kiitti.